Tervetuloa nyt tähän videohaasteeseen. Tänään olisi tarkoitus nousta sängystä. Noustaan sängystä. Se on nyt osoittautunut aika hankalaksi hommaksi, koska täällä on ihan pirun kylmä. Ette voi uskoa, täällä on ihan valehtelematta ihan sairaan kylmä. Tuntuu, että on melkein pakko olla täällä peiton alla. Niin mä mietin vaan sitten siltä kantilta mietin tätä asiaa, että tarviiko sitä nyt välttämättä ihan vielä. Kellohan on nyt kuitenkin, kello on nyt vastaassa nyt ton verran. Että mihinkäs sitä valmiissa maailmassa kiire nyt. Ehkä mä hetken vielä nukun kuitenkin. No niin, nyt mä heräsin uudestaan. Kyllä tässä voisi nyt ehkä jonkin aikaa vielä katsoa vaikka jotain TikTokia tai voisi katsoa vaikka YouTube-sormia. No mä ehkä otan puhelimen esiin ja sitten katson nyt mitä kaikkia sieltä tulee vastaan ja selailen niitä sitten ehkä tässä seuraavat puoli tuntia. Joo, nyt mä selailinkin siis 2 tuntia vahingossa kello rientää aika paljon toi. Äiti tuli jo töistä. Mä voisin varmaan pikkuhiljaa kyllä alkaa nyt jo harkitteen se vaatteiden laittamista. Missä mun paita on? Missä mun paita on? Ehkä mä odottelen vielä jonkin aikaa. Palataan asiaan. Näin. Huomenta uudestaan. Ajattelin nyt, että mä voisin jonkin aikaa etsiä niitä vaatteita vielä. Jos hyvällä tuurella ne olisikin jossain tässä lähellä, mutta ne ei niinku täällä ollut ainakaan missään. Niin mä voisin ehkä nyt koittaa jotenkin, jos mä täältä menisin peiton läpi. Näin. Pystyn kääntymään tänne toiselle puolelle ilman, että tulee kylmä. Nää on täällä. Jos mä nyt saisin nää puettua, niin sit mun olisi aika paljon helpompi ottaa toi haalari tosta. Palaillaan. Nyt kun sain tää painaa päälle ja tuli jotenkin niin lämmin tämmönen pesä tänne peiton alle taas uudestaan, niin kyllä mä oon sitten mieltä, että mä katon vielä hetken. Ainakin jotakin puhelimella. Että kyllä jotain hyviä videoita ihan varmasti vielä on kyllä. Tähän maailmaan tarjota kyllä teille videothan ei lopu kesken. Niin, mä katselen vielä hetken. Toivottavasti en nukahda sit. Pizza. Herbalisti. Missä olet, herbalisti? No mitäköhän kello nyt sitten on? Ei se varmaan kyllä vielä pahasti oo. Täällä on kyllä vähän pimeä nyt tällä kertaa. Ei saakeli. Kello on 8. Mä menen takas nukkumaan, nythän tässä on jo ilta, et se ei tehdä mitään. Tämmönen oli tämä haastevideo. Tällä kertaa aina ei voi onnistua kaikissa haasteissa. No kyllä tääkin oli sinänsä ihan hyvä päivä lopulta, että en oo näin paljon nukkunutkaan pitkään aikaa. No joo, en oo kauhean pitkään aikaa nukkunut, ainakaan ihan näin paljon. Kiitos kaikille katsojille. Uusi haastevideo tulee toivottavasti hyvin pian, kunhan vaan jaksoisin saada aikaiseksi semmosen ja kohti uusia haasteita ja näihin kuviin ja tunnelmiin vaan ja moro. Ronnie Buck. Herbalisti.